No niin, nyt pitäisi startata reissu. Kello taitaa olla vähän yli 12 vissi. Meininki hiuva. Onko hiuva meininki? Hyvä. No niin, kerros lähtöviiliksiä. Pelottaa niin vitusti. Helsinki. Siinä kato meidän keikka julistettu, saa näin. Keikka mainos tuolta. No, varmaan paljon porukkaa. Oh. Uhuh. Monnikin näyttää hyvä tuossa kuvassa. Joo. No ainakin paremmalta. Se on se Photoshop tekee. Siitä Suomesta. Jännä. Vielä on hauskaa. Vielä kohta vielä hauskaa. Vielä laulut. Onko nyt hyvä fiilis? Nyt on hyvä fiilis. Taas se aloittaa. Et naiset ja herrat. Kouvola. Hieno mesta. Ikinä en ole käynyt. Sen takia se onkin hieno mesta. Älä Marko mene sinne, pidä Kouvola puhtaana. Tervetuloa C-matkojen hienolle reissulle. Et ole ikinä näin hienossa saatanaan sapusaunassa ollut. Pojat, viimeiset terveiset kotiin. Mulla on pelko jännä asia. Tuli äiti ikävä. Hei äiti. Pietari. No Jukka, täällä taas. Mä oon niin yksin, mä oon niin yksin. Rock and roll. No niin. Jopa te rupette suoraan. Ei ihan vielä. No, not anymore. No? Maybe a little. Димон, повернись камеру, хватит задницу сидеть. Ой, алло. Выход. Пиукка, тулее транспортерис. Пенна, не. Тас он меидän коти, се on vaan 5 päivä. Joo, niinpä. Katso nyt tarkkaillaan kaikki kuumat tässä. Tästä rovii vaan sinne kotiin. No niin, nyt päästiin elee perunapellolla. Tää on aika jännä. Tunti pitäis kestää tätä ryttyytystä. Ei tarvitse mennä Särkänniemeen tänä vuonna. Rektaalivoidetta. Tää saatana tie on helvetisti huonompi kuin edes Orinpäin ja Ylänneen välinen tie. Ei, siis se on jo paljon. Huomenta. Kello puskee 7 ja kuski puskee kohti Moskovaa, eikä me kohta ruveta Lappärillä. Täällä on vähän puuninen meno. Mikä meininki? En mä tiedä. Uskomaton city. No niin, nyt tullaan täällä paikallisessa penthousessa.
Tää on kova meininki. Mä en tiedä kuinka monta tyyppiä saatana tässä pienessä kopissa. Aika lämmin täällä, aika lämmin täällä. Vaihdetaan joo. Sergei Zverev. Russian glamour. Gay. Sergei. Russian gay glamour. Se on täällä nyt. Saatana, en mä tiedä mikä tää paikan nimi on. Yksi rock vai? Moskovassa. Moskovassa, saatana. Yksi rockkari vaan. Here we arrive! Oh yeah! One rock. Kerropa jotain ekasta keikasta. Vi har ett Ruslandia och the show. Keikko oli ihan vitun komia. Nyt ollaan muuten sit semmosessa paikassa saatana, että tukkaa pois ja jos täältä selvitään hengissä, niin jumalata kova juttu. Ei helvetti. I think the same. Tulkaas tiskaamaan. Niin mä luulen, että meillä on paskasta käynnillä. En hunden. Mä en tiedä näkyykö tässä kameralla niin hyvin, mitä tää näkyy tää oikeesti tällä livenä. Vittu tai jotain siis. Niin. Hello girls and boys. Now we stay here in Red Square. It's a great sculpture. А у меня больше. Kateutta herättävät. Ei vertailukohta. No joo, pikkasen hävisi. Sipuli. And here's the Red Square. On the black way.